Luisteluhiihto ja perinteisen hiihtoon on kumpaankin olemassa omat mononsa. Luistelumono on perinteisen monoa korkeampi ja nilkan tuki auttaa hiihtäjä säilyttämään tasapainonsa. Luistelumono on myös pohjaltaan jäykempi, sillä luistelussa potku suuntautuu sivulle. Luistelumonon lestin täytyy olla myös tukeva ja jalalla ei saa olla juurikaan liikkumatilaa monossa. Perinteisen mono on luistelumonoa paljon rennompi. Se johtuu ihan jo siitä, että perinteisen potku suuntautuu taaksepäin ja pohjan täytyy olla tosi rullaava. Perinteisen mono ei kuitenkaan saa olla liian iso. Sinne ei tarvitse jättää villasukkavaraa, sillä nykyisin lämpöeristys on parantunut ja myös kosteus pysyy monon ulkopuolelta tosi hyvin.